Nyt tilataan minä nyt pyöräillä, tilatkaa Happy Hamppu. Tilatkaa Happy Hamppu ja minut. Happy Hamppu on mun sisko, eli Justiina kanava. Se on mun pikkusisko. Mun toisella pikkusiskolla ei ole vielä kanavaa, koska se on alaikäinen siihen. Niin, ja se on tänä vuonna ykkösellä. Mä tuun. Elvira, mä tuun. No. 7. Tänään on Elviran syntymäpäivä. Voitteko kommentoida tähän videoon? Hyvää syntymäpäivää, Elvira. Kommentoida. No mä Elmo Heitillille, että hyvää synttäriä. Juu, ja mä teen vielä tähän sortsin tähän samaan teemaan tämän jälkeen. Mun Elvira täyttää 7 vuotta tänään. Eli nuori pikkusiskoni. Se on tänä vuonna 7. Niin. Menet ykköselle. Tai olet jo ykkösellä. Mutta mitä teille kuuluu? Mä sitten mä toistan vielä, että mä tehdään tässä sortseen. Ja on tänään tulossa se sortsikin. Kun mä vaan kerkeen tehdä sen, kun tämä video on tällä hetkellä teossa. Mä kannatan julkaista tämän videon. Juu. Mutta tässä ei ole sit mitään leikkauksia. Tämä on ihan suoraa pyöräilyä ympäri. Mä en tehdä mitään. Vaikka se on kuinka monta tykkäystä ja kuinka monta kommenttia katsojille tämä saa. Please laittakaa tämä jakakaa tämä teidän kaverille, ketkä näkee. Please. No se ei siinä mitään, kun ei oo pakko, mutta please. Kun mä en oo vielä mä oon mun 5. video. Tai 4 ovat. Mä en oo pitkä aika tehnyt videota. Mutta mä en oo enää kotona. Kun mä oon sijoituspaikassa. Enempää en kerro. Mutta no joo. Kohta me lopetetaan 4 minuuttia tätä videota suoraa pyöräilyä. Ei mitään leikkauksia. Kohta. Tänään minä olen vapaalla koulusta. Ei, kun mä en oo viikonloppupäikässä. Mä olen kotilomalla. No ja kohta lopetetaan. Elvira, sanoppa heippa ja heippa, mä lopetan nyt tämä video. Tämmönen pyörä mulla on yleensä. Heippa. Nyt mun pitää lopettaa, kun nyt se 4 minuuttia on mennyt.